Sori pojat. Ah, pappa laittaa kerran. Meillä on suora yhteys tonne Jenkkeihin. Siellä on tota se... Siellä on varmaan paljon... Siellä on se Yates kaveri, se on maailman ykkönen. Aina kippailee, mitä nyt pelaa. Maksulla. Pelaa sitten. Voisi melkein yhden pelaa vielä. Onko näillä näytäkuntia? Kiva pelaa tässä keskuskentällä.
säkin saat limun? Ei saa. Se tuli suvereeni. Kyllä kun on limu kyseessä, niin haluat muutama varmasti on kyreemmäs, kun se lähti.